Arvoisat valtuutetut, käynnistetään valtuuston kokous. Todetaan kokous laillisesti ja päätösvaltaiseksi ja käynnistetään nimenhuuto. Kiitos puheenjohtaja. Aloitetaan nimenhuuto. Algren Jukka, ilmoittanut esteestä paikalla kokoomuksen valtuustoryhmän 3. varavaltuutettu Katja Lilas. Paikalla. Ahonen Terhi. Paikalla. Alanko Matti. Paikalla. Anttalainen Jari. Paikalla. Avelaan Monika, ilmoittanut esteestä paikalla keskustan ja RKP:n valtuustoryhmän 2. varavaltuutettu Erias Sarenius Salmenkivi. Ellonen Antti. Forsström Pauliina. Hakkarainen Karina. Heikkilä Antti, ilmoittanut esteestä paikalla keskustan ja RKP-valtuustoryhmän 1. varavaltuutettu Mirka Kovalainen. Ikkelä Kalle. Immonen Jari. Jourio Jenna. Järvinen Aarno. Kervinen Sanna. Kiuru Kim. Koivunen Aila. Koskela Emmi. Laitila Elisa. Lappalainen Annika. Lehtinen Mira. Lehtonen Mila. Leinonen Heikki. Lepojärvi Kati. Lindberg Arto. Lindberg Sara. Loponen Ari. Hän saapuu Myöhässä eli poissa tällä hetkellä. Mellin Janne. Mäensivu Karita. Mäkikuhna Mika. Nevalainen Sari. Nuutinen Anniina. Nyman Ari. Palvas Liisa. Peltonen Reetta. Reinikainen Tuija. Rosenqvist Ulla. Ruislehto Kirsti. Salmi Lilli. Salonen Jussi. Sjöblom Ilmari, ilmoittanut esteestä paikalla kokoomuksen valtuustoryhmän 1. varavaltuutettu Elina Laine. Stenvall Raimo. Timonen Mika. Tuikkala Raija. Untamo Lauri. Vaarnas Laura. Vaherlehto Eemi. Vainiola Lotta. Vesa Mari. Vinkvist Margitta. Yltävä Anna. Oovan Laura. Puheenjohtaja paikalla 46 valtuutettua ja 4 varavaltuutettua, 1 poissa. Kiitoksia. Todetaan kokouksen läsnäolijat ja kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Sitten todetaan, että paikalla on myös ikäihmisten neuvoston edustajana Pirjo Yltävä, vammaisneuvoston edustajana Jukka Keränen ja lapsiasiainneuvoston edustajana Iina Viittaniemi ja sitten nuorisovaltuuston edustajana, nyt mä en näe, Sonja, ja onko Eikka paikalla? Selvä, kiitoksia. Ja sitten mennään seuraavaan pykälään ja hyväksytään kokouksen työjärjestys. Hyväksytään ja valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi valtuutetut Leinonen Heikki ja Lepojärvi Kati. Sopiiko teille? Kiitos, näin tehdään. Ja sitten mennään tuonne pykälään 208. Strategiakertomus, strategian 2021-2025 arviointi ja vaikuttavuusindikaattorit. Avataan keskustelu. Sari Nevalainen, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, viranhaltijat. Haluan kiittää tästä strategiakertomuksen laatimisesta. Aivan äärimmäisen helppolukuinen ja ensimmäinen ajatus, mikä tästä tuli mieleen, niin kyllä meillä Tuusulassa on tehty todella paljon asioita. Kiitoksia Aadalle ja Timolle, jotka ovat strategiatyötä vieneet hyvin paljon eteenpäin. Sen verran haluan nostaa huomioina, että nyt seuraavalla tällä valtuustokaudella niin otetaan huomioon kaikki ne toimenpiteet ja kaikki, mitä me olemme tässä strategian arvioinnissa havainneet, että on jäänyt huomioitta. Esimerkiksi siellä se kuntalaisten mahdollisuus vaikuttamiseen, niin otamme sen erityisesti nyt agendalle ja lähdemme sitä arvioimaan tämän kauden jälkeen. Ja sitten sieltä meidän kaikki nuo ohjelmat, joita on tehty, niin ne varmaan nousee sitten sitä mukaan, kun ne päivitetään tälle valtuustokaudelle. Kiitos. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Näyttää siltä, että mennään päätösesitykseen. Ja valtuusto päättää merkitä tiedoksi strategiakertomuksen strategiakaudesta 2021-2025. Ja sitten mennään eteenpäin pykälään 209, yritystontin hinnoittelu ja vuokrausperiaatteet, Sula 1, Etelä-Tuusula. Avataan keskustelu. Enpäs näe nyt puheenvuoropyyntöjä. Sitten menemme tuonne päätösesitykseen. Ja valtuusto päättää tuon esityksen mukaisesti. Kiitoksia. Ja sitten siirrymme pykälään 210, vajaakäyttöisten ja realisoitavien kiinteistöjen listauksen täydentäminen. Avaan siitä keskustelun. Enpäs näe puheenvuoropyyntöjä. Tältä osinhan me palaamme tähän asiaan ja niihin kaikkiin kiinteistöihin sitten siellä varmaankin viimeistään kesäkuussa, kun se Pauliina Forsströmin tekemä aloite näiden vajaakäyttöisten kiinteistöjen käytöstä mahdollista myynnistä, niin tulee meille valtuustoon käsiteltäväksi. Ja tehdään esityksen mukaan päätös. Kiitoksia. Ja sitten mennään pykälään 211, vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelman hyväksyminen. Avaan keskustelun. Erja Sarenius Salmenkivi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tutustuttuani tähän vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelmaan ja sen tähän mahdolliseen vain hyväksymiseen, niin täytyy sanoa, että se on aika laajamittaisesti tehty ja tietysti se osuus, mikä niin kuin kunnalla on näiden asioiden hoitamisessa, koska syntymättömyys ja elinkaaren ennustamattomuus on näissä asioissa sellainen, mitä me emme
voin sinällänsä ennakoida. Ja minusta tässä tämä, että vammaisuus on kehittyvä käsite. Minusta se on hyvin sanottu tässä asiakirjassa ja diagnoosoi perustuva henkilön vamma ja sen kuntouttamista korostava käsitys vammaisuudesta on vähitellen muotoutunut sosiaaliseksi näkökulmaksi, jossa vammaisuus ymmärretään henkilön suhteena ympäröivään yhteiskuntaan. Eli tämä on tosi laaja ja tämä on aika hyvin niin kuin poikkihallinnollisesti käsitelty tuossa perusteellisesti. Mutta niin kuin me kaikki tiedetään, niin tehdään me minkälaisia tämmöisiä hyvinvointisuunnitelmia ja muita, niin ne on kuitenkin sellaisia asioita, miten sinne käytännössä sitten nämä henkilöt, joita tämä tulee koskettamaan ja heidän omaiset, niin nämä asiat niin kuin kokevat. Ja sitten tämä, että eurosuuntaisuushan näissä on aina sitten myös se, että mennäänkö hipuen vai tuleeko ne lainsäädännöt ja erilaiset pykälät täytettyä näiden henkilöiden hyvinvoinnin takaamiseksi. Koska vammaiset henkilöt on kuitenkin yhdenvertaisia meidän kaikkien muiden kanssa. Ja koskaan emme tiedä sitä, ketä se meistä tulee myöhemmin elämänkaaressa koskettamaan. Musta oli hyvin laadittu, se oli hyvin tiivistetty, se oli selkeä ja lueskelin paljon niitä liitteitä ja muita. Ja tämä on asia kuitenkin, mikä on perustuslaissa myös näille henkilöille turvattu tämän vammaisuuden takia nämä oikeudet. Et kiitos tästä on käsitelty. Toivon, että sitä päivitetään sitten myös aina niin kuin poikkihallinnollisesti joka paikassa, kun sen aika on ja tarpeellisuus nähdään. Kiitos. Kiitoksia. Nyt Margita Winkvist, ole hyvä, ja sen jälkeen sitten Matti Alanko. Kiitos puheenjohtaja. Tämä perustelut tässä etusivulla ja viimeinen kappale, niin vähän hämmentää tämä yksi sana tässä. Eli mä luen tämän kokonaan. Suunnitelmaan kirjattua tavoitteita ja toimenpiteitä vammaisten henkilöiden hyvinvoinnin edistämiseksi voidaan edelleen täsmentää ja täydentää siten, että ne mukailevat valtuustokauden pormestariohjelmaa ja kuntastrategiaa ja hyvinvointisuunnitelmaa. Kyllähän vammainen, niin mukaillaanko hänen ongelmia tai tarpeita meidän strategian mukaan. Näin mä niin kuin vähän hämmästelen, että se sana mukailee, niin en nyt oikein ymmärrä, hyväksy. Kiitos. Kiitoksia kommentista. Se toki tarkoittaa sitä, että myös hyvinvointisuunnitelma, niin meidän pormestariohjelmassa ne arvoasiat, joita me olemme sinne sanoneet, niin totta kai ne ovat kaikkien meidän ohjelmien mukaisia. Ja myös tämänkin. Haluatko? Joo, näin mäkin ehkä tulkitsen, että se mukailee tällä hetkellä siitä, mitä sinne on kirjattu ja ikään kuin keskustelee sopivasti näiden kanssa. Ei niin, että tätä suunnitelmaa muokattaisiin, jos meillä joku näissä asiakirjoissa muuttuu, vaan että tällä hetkellä ne ovat yhdenmukaiset. Kiitos, mutta hyvä on välillä vähän avata. Hyvä, kiitos. Hyvä selvennys. Ja Matti Alanko, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Siinä sivulta 14 alkaa semmoinen taulukointiosa, missä on paljon erinäköisiä toimenpiteitä laitettu. Ja se, mikä mua pisti silmään, kun siellä lukee monen kohdalla, että ei edellytä lisäpanostuksia tai lisäresursointia tai mitä muuta, niin ihmettelen vaan, että toteutuuko kaikki ilman, että kukaan tekee yhtään mitään lisää. Kiitos. Haluatko Jukka Keränen kommentoida, kun käsittelitte ohjelmaa siellä vammaisneuvostossa? Te hyväksyitte tämän ja näitte, että tämä vastaa juuri niitä tavoitteita, mitä meidän Tuusulan kunnassa on. Kyllä, kiitos. Näin minäkin tulkitsin, kun ohjelman luin.
Kyllä, tehdään paljon ja meillä on erittäin hyvä. Nyt tämä hyvinvointisuunnitelma on tavallaan ihan uutta. Meillä on ollut vammaispoliittinen tai on edelleen totta kai myös vammaispoliittinen ohjelma, mutta hyvinvointisuunnitelma on nyt se uusi näkökulma, jota on valmisteltu, että erittäin hyvä. Kiitos siitä valmistelusta. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Eipä näy. Valtuusto päättää hyväksyä Tuusulan vammaisten henkilöiden hyvinvointisuunnitelman. Ja mennään pykälään 212. Kasvun ja talouden hallintaohjelma 2025-2034. Neljännesvuosikatsaus 1.1.–30.9.2025. Avaan keskustelun. Arno Järvinen, ole hyvä. Tulen oikein tänne eteen. Arvoisa puheenjohtaja, 3. kvartaalin talouskatsaus on varsin synkkää, joskaan ei yllättävää luettavaa. Vaikka toki kunnan elinvoimamittarilla olemme 10 parhaan joukossa, se on positiivinen asia, jonka varaan on rakennettava, kun verotulot sakkaavat, työttömyys kasvaa edelleen ja lasku pitkäaikaistyöttömyydestä alkaa toden teolla langeta kunnille ensi vuonna. Ei asuin- eikä työpaikkatonttienkaan myynti ole toteutumassa odotetulla tavalla. Ainoa asia, joka tuntuu kasvavan suunnitellusti, on kunnan velkataakka. Mutta tulevaisuutta ei voi rakentaa kasvavalle velkaantumiselle. Väestön kehitys on sentään ollut positiivista vielä tänä vuonna ja odotusarvo on noin 400 hengen kasvu. Se ei ole lähelläkään viime valtuustokauden lukuja, mutta maltillisempi kasvu on varmasti ihan hyvä tässä tilanteessa, sillä kasvu on kallista ja nopea kasvu vielä kalliimpaa. Sen olemme toivottavasti viime kaudesta oppineet. Ensi vuosikaan ei näytä kovin lupaavalta. Talouskasvu antaa valtakunnan hallituksen lukuisista lupauksista huolimatta odottaa itseään ainakin vielä ensi vuoden. Ja sota Euroopassa jatkuu, eikä sillekään näy loppua. Ensi vuonna joudumme siis viime kuusta hyväksyttyä budjettia rukkaamaan vielä monta kertaa. Tulevaisuuden kannalta tärkeintä on kaikesta huolimatta talouskasvun vauhdittaminen ja työllisyyden vahvistaminen. Miten me voimme sen kunnassa tehdä? Keskittymällä kaavoituksessa ja infran rakentamisessa nyt vain ja ainoastaan hankkeisiin, joiden voidaan odottaa todennäköisimmin tuovan tulovirtaa maanmyynti- ja verotuloina ja niinä kaivattuina uusina työpaikkoina. Jos ei vielä ensi vuonna, niin edes tämän vuosikymmenen lopulla. Jätetään nyt toisarvoiset ja kiistanalaiset kaava- ja muut hankkeet odottamaan parempia aikoja. Joku yksittäinen valopilkku sentään näkyy, nimittäin datakeskushanke Jokelaan. Se tuo pienen pilkahduksen siihen synkkyyteen, jonka Jokelaan ovat tuoneet kylän keskellä ihan konkreettisestikin olleiden palvelujen katoaminen, eli terveyskeskuksen lopettaminen, Tepoilin toiminnan loppuminen ja viimeisimpänä iskuna vielä R-kioskin lopetus. Kellokoskella puolestaan valopilkkuna näkyy Ruukin alueen vilkastuminen, joka eilisestä perin sateisesta säästä huolimatta konkretisoitui joulumarkkinoiden aivan mahtavaan ihmisvilinään ja tungokseen. Lehtitiedon mukaan 4000 henkeä oli siellä käymässä. Se osoittaa, että kaikkea vanhaa ja vähän nukkavierultakin näyttävää ei kannata purkaa ja hävittää, vaan luoda sille uudenlainen elämä, joka Ruukin osalta vetää jo hyvinkin vertoja Fiskarsin vastaavalle alueelle. Kunhan vielä niille sairaalarakennuksillekin saataisiin käyttöä. Ensi vuosi tulee olemaan taloudellisesti vaikea
Se ei ole uutinen. Kuten viime kuun budjettivaltuustossa päätettiin, käynnistetään valmistelut vaikutusten ennakkoarvioinnin avulla valmisteltavien rakenteellisten sopeutumistoimien löytämiseksi käyttötalouden kulujen hillitsemiseksi tulevissa talousarvioissa. Mutta pidetään siinä huoli, että emme joudu tilanteeseen, jossa henkilökuntaa pitää irtisanoa tai että pitäisi leikata piparitaikinasta ja piirustuspaperista, kuten Keski-Uusimaa viime viikolla otsikoi eräästä naapurikunnasta. Pidetään me edelleen huolta Tuusulan hyvistä palveluista ja muistetaan, että koulutukseen panostamalla voi vain voittaa. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten Sanna Kervinen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kiitokset talousjohtaja Kari Oralle tästä katsauksesta. Tämä kasvun ja talouden hallintaohjelma on yksi niistä tärkeistä ohjelmista, jotka me ollaan listattu sinne meidän strategia-asiakirjoihin. Ja nämä on niitä käytännön työkaluja, jolla me sitä kuntastrategiaa viedään käytännössä eteenpäin tällä valtuustokaudella. Kiitokset valtuutettu Järviselle puheenvuorosta, jossa käsittelit montaa talouden tärkeää asiaa. Ihan samoja huolia tässä jaan. Kuitenkin jotenkin korvaan särähti maininta kaavoituksesta ja se, että siinä kohdassa meidän tulisi nyt ruveta jarruttelemaan. Itse olen ihan täysin eri mieltä asiasta. Kaavoituksella me luodaan niitä elinvoiman mahdollisuuksia ja siinä vaiheessa, kun talous lähtee nousuun, niin mitä enemmän meillä on valmista kaavaa täällä Tuusulassa, niin sen paremmat edellytykset ja mahdollisuudet meidän on lähteä mukaan siihen talouskasvuun ja se ihan taatusti näkyy jokaisen kuntalaisen kukkarossa myös. Tästä katsauksesta ihan muutaman asian haluaisin vielä tuoda esiin. Palveluverkon tiivistäminen täällä mainitaan ja on osaltaan juuri sitä valtuutettu Järvisenkin esille tuomaa rakenteellisten uudistusten listaa, johon tartutaan nyt sitten heti ensi vuoden alussa pormestarin johdolla ihan tosissaan ja toivon, että valtuusto siihen hyvin yksituumaisesti siihen työhön myös sitoutuu ja siinä pidämme kunnianhimon tason tarpeeksi korkealla. Täällä mainitaan myös nämä vajaakäyttöiset kiinteistöt ja niihin liittyen meillä tuossa olikin pari pykälää aikaisemmin päätöksenteossa asiat. Tämä summa, joka täällä muun muassa näistä vajaakäyttöisten kiinteistöjen ylläpitokustannuksista tulee, niin on todella merkittävä. Ja tämä on yksi sellainen, jossa toivon mukaan saadaan vauhtia tähän työhön, että pikkuhiljaa päästäisiin näistä eroon. Hiukan olin huolestunut näistä henkilöstöön liittyvistä maininnoista, henkilöstömäärä ja rakenteen optimointi, mikä täällä on otsikoitu, että ei ole vielä riittävästi päästy pureutumaan tuossa vuoden 2026 valmistelussa näihin henkilöstöön liittyviin asioihin. Toivotaan, että siellä saadaan jotain ryhtiliikettä aikaiseksi ja saadaan tämäkin kohta osana tätä kasvu- ja talouden hallintaohjelmaa kuntoon. Investointiohjelma mainitaan täällä myös ja se on yksi äärimmäisen tärkeä toimenpide, sen investointisuunnitelman ajan tasalla pitäminen niin, että meidän talous sen kestää. Että kyllä me todennäköisesti joudutaan investointien aikataulutusta miettimään vielä tämän valtuustokauden aikana moneen kertaan. Se, mikä täällä ihan lopussa oli tästä tuottavuuden mittaamisesta, kunnanhallitus on elokuussa
päättänyt asettaa erilaisia mittareita, jolla tätä tuottavuutta lähdetään mittaamaan. Tämä on äärimmäisen hieno juttu ja toivottavasti valtuutetut saa sitten tämän kasvu- ja talouden hallintaohjelman osavuosikatsausten yhteydessä myös tietoa sitten näiden mittareiden valossa, että miten asia etenee. Tässä tällaisia muutamia nostoja, jotka itselle tästä tuli mieleen. Kiitoksia. Ja sitten Jussi Salonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Nyt jatketaan ehkä totutulla linjalla jo. Arno aloittaa ja sitten Sanna jatkaa ja minä sitten kolmantena tuun tässä perässä. Ja kiitoksia Arno sulle tuosta puheenvuorostasi ja kiinnitän huomiota siihen yhteen asiaan, jonka mä aikaisemminkin tässä, taisi olla vuoden alussa, kiinnitin huomiota, kun Sanna tosiaan kävi tätä kunnantaloutta läpi ihan ansiokkaalla tavalla. Ja nyt se koskee tätä kaavoitusta. Silloin vuoden alussa mä laskeskelin siihen malliin, että meillä oli semmoinen noin 30-35 miljoonan euron verran asuntorakentamisoikeutta tässä Hyrrylässä Tuusulan kunnan omistuksessa. Nyt kun päivitettiin kaavoitussuunnitelmaa silloin marraskuussa, kuukausi sitten, niin siinä on uutta tietoa siinä. Ja meillä on nyt tällä hetkellä noin 185 000 kerrosneliömetriä lainvoimasta asuntorakentamiskaavaa tässä Hyrrylän ympäristössä. Ja niistä 77% valmiin infran ääressä. Ja sen arvo on ehkä nyt semmoinen jo 45-50 miljoonaa euroa. Ja sen sijaan, niin kuin ajattelen nyt näin, että nyt meidän kannattaisi panostaa meidän voimamme toisaalta niin kuin näiden työtoimitila, työpaikkatonttien niin kuin kaavoittamiseen, jota nyt tehdäänkin tuossa viimeisessä kaavoitussuunnitelmassa, mutta sitten ennen kaikkea siihen, mitä meillä nyt jo tällä hetkellä on. Eli tämä noin 4-50 miljoonan euron arvoinen tonttiomaisuus. Ja lopettaa sellaiset hankkeet, joihin Arno hyvin viittasi, joita ajatellaan, että ne kestää pitkään ja voi olla jonkun verran kiistanalaisia hankkeita eteenpäin, niin niihin ei hirveästi kannata niin kuin tuhlata paukkuja, vaan keskitytään siihen, miten me saadaan tämä nykyinen tonttiomaisuus niin kuin rahaksi ja Tuusulan kunnan talouden turvaksi. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Arno Järvinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuutettu Kervisen puheenvuoroon, niin haluaisin vähän oikaista Sannan käsitystä siitä, mitä äsken sanoin. En suinkaan sanonut, että jarrutellaan kaavoitusta, päinvastoin. Tarkoitin sitä, että nyt panostetaan erityisesti niihin alueisiin, joissa meillä on odotettavissa tuottoja. Ja silloin tarkoitin nimenomaan yritysalueita, sellaisia alueita, joista me saadaan niitä työpaikkoja, joista me saadaan maanmyyntituloja, josta me saadaan sitten myöskin verotuloja. Mutta jätetään ne toisarvoiset puuhastelut nyt tässä vaiheessa. Jos muistatte, viime valtuustossa me hyväksyttiin kaavoitusohjelman kärkihankkeita. Etelä-Tuusulassa niitä hyväksyttiin 33+1, Jokelassa 3, Kellokoskella 0. Ja jos ajatellaan sitä määrää, mikä Etelä-Tuusulassa nyt on, 34 kärkihanketta, se on täysin mahdoton kaavoitukselle toteuttaa edes 3 vuodessa. Niin sieltä pitää nyt poimia ne keskeiset hankkeet, jotka meille tuottaa mahdollisimman nopeasti niitä tuloja. Tätä tarkoitin. Kiitoksia Arno. Viisasta puhetta. Seuraava puheenvuoropyyntö. Matti Alanko, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä niin kuin Arno ja Jussin puheenvuoroa kyllä kannatan komppaan, että keskityttäisiin mieluummin nyt niihin työpaikkoihin, että saataisiin sitä kautta sitten tänne yrityksiä. Eli meidän yritysomavaraisuus ei ole vielä niin kuin mitenkään niin kuin aivan loistavalla tasolla, vaikka ollaankin hyvällä paikalla valtakunnallisesti. Eli asukkaita meillä on ihan tarpeeksi vähäksi aikaa täällä, että yrityksiä me tarvitaan tänne. Kiitoksia. Jari Anttalainen, ole hyvä. Kiitoksia. Ja kiitoksia näistä kaikista kommenteista. Ja kyllä kasvussa ja ympäristössä on aloitettu jo tuo työ, eli priorisointityö. Ja voi sanoa näin, että sekä yritystonttien osalta ja kaavoittamisen osalta, kuin myöskin sitten tarkastelu siitä, että näiden asuintonttien osalta, olkaa huoletta. Sitä tehdään.
Joo, vielä siihen Jokelan datakeskushankkeeseen, jonka Arno toi esille ja jota täältä oltiin viime viikolla kuuntelemassa, niin se on ihan hieno, hyvä hanke. Silloin 10 vuotta sitten taisi olla, kun me Hessnerille myytiin Etelä-Tuusulasta, Juusolasta se datakeskus, 63 000 kerrosneliömetriä. Silloin Tuusulan kunnan historian suurin toimitilakauppa oli siellä ja aika hitaasti nämä datakeskushankkeet tässä eteenpäin ja se pitää sen verran tuosta Hesnerissä kertoa, että kun se on mulle erittäin tuttu, niin siellähän se on ihan heidän omaa toimintaansa ja tämän Jokelan osalta niin tämä hanke, niin sehän etsii sitten toimijaa siinä, että sillä tavalla niin se on erittäin hyvä hanke, mutta mä toivon niin, että ei petytä siinä, että se ei ihan lähivuosina välttämättä tuo yhtään mitään, mutta on hyvä semmoinen indikaatio siitä, että kysyntää Jokelassa on. Jokelan osalta mä toivon ennen kaikkea sitä, että me saadaan se Jokelan keskusta liikkeelle. Siellä on tuhansia neliömetriä tällä hetkellä ihan keskellä kylää rakennusoikeutta asumiseen, jota saataisiin aikaiseksi. Ja niin kuin Kellokoskella tehdään hyvää työtä Ruukin kanssa, niin tuolla Jokelassa tehdään sen tiilitetaan ympäristön seudulla ihan samanlaista työtä. Kiitos. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoropyyntöjä tähän liittyen? Ehkä kuitenkin kuntakehitysjohtaja, ole hyvä. Jes, korjauksena vielä, eli Jokelan datakeskushankkeeseen liittyen, niin operaattori kävi täällä esiintymässä viime viikolla, eli meillä on sekä investoija että operaattori tiedossa. Hienoa, kiitoksia. Mutta ehkäpä näin puheenjohtajankin näkökulmasta tuo Arno Järvisen esiin nostama ajatus siitä, että me arvioidaan meidän kaavoitussuunnitelmia ja myös katsotaan sieltä Jokelan ja Kellokosken näkökulmasta, niin se on erittäin tärkeää ja se on varmaan semmoisen seuraavan valtuustoseminaarin aihe myös, mistä kannattaa keskustella. Nyt en muita puheenvuoropyyntöjä näe, joten päätän keskustelun ja valtuusto päättää merkitä tiedoksi kasvun ja talouden hallintaohjelman 4. vuosikatsauksen ajalta 1.1.–30.9.2005. Ja sitten mennään pykälään 213, vastauksen antaminen elinkaarihankkeen ja perinteisen toteutusmallin vertailu valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelun. Enpäs näe puheenvuoropyyntöjä. Onko Jussi pyytänyt puheenvuoroa? Ole hyvä. Joo, kiitokset Olkkosen Jyrille taas jälleen kerran erittäin kattavasta vastauksesta tähän meidän aloitteeseen. Jyri tekee joukkoinen siellä erittäin hyvää työtä ja hienosti avasi tätä kokonaisuutta tässä. Tähän niin kuin valtuustoaloite perustui siihen, että kun meillä on Riihikallion koulu valmistunut tämmöisellä perinteisemmällä mallilla ja sitten Rykmentinpuisto elinkaarimallilla, niin oltaisiko niistä ottamassa jotain oppia sitten tulevaan Lahelan koulukokonaisuuteen. Ja nyt tuosta summa summarum niin johtopäätös on se, että ei ehditä, tai varmaan jotain asioita otetaankin huomioon, mutta varmaan sitten ne isoimmat opit on sitten siellä muutaman vuoden kuluttua, kun lähdetään sitä Jokelan verkkoarviointia tekemään siinä. Mutta tosiaan kiitoksia Jyrille joukkoineen tästä vastauksesta. Kiitoksia. Nyt en näe täällä muita puheenvuoropyyntöjä. Eli tehdään päätös esityksen mukaan. Ja sitten mennään tuonne pykälään 214, vastauksen antaminen palveluverkon toteutuksen avaaminen myös modulaariselle rakentamiselle valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelun. Ja Kati Lepojärvi, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja. Ja sanon ehkä samat sanat kuin Jussi tuossa äsken, eli kiitos Jyrille, olko se Jyrille, tästä kattavasta vastauksesta. Ehkä tässä vaiheessa harmittelisin hieman, että tässä meni se reilu 4 vuotta tässä tämän aloitteen käsittelyssä ja sitten aika vähän niin kuin ajoi tämän aloitteenkin niin kuin perusajatusten ohitse. Tilannehan se on, että tässä niin kuin käytännössä, mitä tässä vastauksessakin käsitellään, on niin kuin tämän Lahelan koulun, yhtenäiskoulun tilanne, jossa aiemmin jo aikaisempi kansliapäällikkö totesi, että mahdollisesti olisi voinut harkita tämmöistä vähän nopeampaa rakentamistapaa, ehkä jotain modulaarisen ja tavanomaisen rakentamisen yhdistämistä, mitä muissa kunnissa ja kaupungeissa on paljon tehty. Vastaus oli tosiaan kattava. Ja tosiaan nyt tilannehan se on, että meillä on kilpailutukset käynnissä jo tuohon elinkaarihankkeeseen, että siinä on niin kuin mahdollista enää palata taaksepäin ilman, että tulisi sitten riski siitä, että koko hanke siirtyy jälleen. Ja sitä me emme halua, olemme jo sitä kerran joutuneet siirtämään pitkin hampain omalta osaltani ainakin, mutta tosiaan vastaus oli kattava. Siellä oli joitain epäjohdonmukaisuuksia ehkä, mitkä eivät aivan pidä tuossa niin kuin modulaarisen rakentamisen kohdalla täysin paikkaansa, mutta pääosin ehkä ongelma näissä meidän hankkeissa on, tässä vastataan, että nämä niin kuin toteutukset mahdollistavat jo tässä muodossaan niin modulaarisetkin ratkaisut, mutta käytännössä siellä suunnitteluperusteet estävät sen, että nämä yrittäjät, jotka sitä tarjoavat tätä rakennustapaa, niin eivät pysty siihen sitten tarjoamaan. Mutta ehkä ajattelisin, että meidän tulee nyt sitten jatkossa, niin kuin Jussikin sanoi tuossa, että Jokela tulee vielä meille eteen ja pidemmässä juoksussa myöskin erilaisia hankkeita, niin meidän pitäisi silleen niin kuin katsoa tätä kunnan tarpeita, ikääntyvää väestöä. Meillä tulee varmasti olemaan enemmän tarvetta hoivatiloille ja erilaisille muille ratkaisuille. Ja sitten tämä niin kuin muuntojoustava modulaarinen rakentaminen tarjoaa sen mahdollisuuden niiden tilojen käyttämiseen erilaisiin tarkoituksiin. Niissä on myöskin sisäilma-asioiden kannalta, niin niissä on puolensa, että näitä moduuleja myöskin pystyy vaihtamaan, jos jotain ongelmia tulee. Mutta ehkä tässä vaiheessa nyt kiittäisin tämän lopulta valmistelusta ja sitten toivoisin, että jatkossa me vähän benchmarkataan noiden muiden, varsinkin täällä meidänkin alueen, kun kunnat ja kaupungit ovat tehneet paljon jo tätä niin kuin tämmöistä niin kuin monipuolista muuntojoustavaa tarkastelua, kun katsovat toimitilojaan. Ja tulevaisuudessa yritetään sitten katsoa laajemmilla linssillä ja sitten myöskin tälleen hyvin kustannustehokkaasti, jotta pidämme talouden hallinnassa. Kiitos. Kiitoksia. Nyt en näe sitten muita puheenvuoropyyntöjä, joten päätetään esityksen mukaan. Ja sitten mennään seuraavaan pykälään. Vastauksen antaminen Tuusulanjärven ja joen kunnostuksen määrärahojen seuraamisen läpinäkyvyys valtuustoaloitteeseen. Ja tästä onko puheenvuoropyyntöjä? Jussi Salonen, ole hyvä. Joo, yllätys. Kiitoksia tästä vastauksesta. Tämä on oikeastaan, tämä oli vähän semmoinen niin kuin täsmäkysymys siitä, aloite siitä, että millä me saataisiin näkyvämmäksi sitä hienoa työtä, mitä me tehdään Tuusulanjärven ja Tuusulanjoen ympäristöinen niin kuin editsee. Tässä lopussahan Suvikaskin on hyvin koonnut näin, että tätä voitaisiin ottaa tätä kustannuspaikkaa tai projektimerkittää käyttöön, että siitä on oikein hyvä. Ja tällä hetkellähän meillä on menossa se Tuusulan, se on aika vaikea nimi, Tuusulan järven ja joen vision tulevaisuustyö tai tulevaisuuden visio jomminkummin päin. Ja se tulee kai nyt alkuvuodessa valtuustoonkin hyväksyttäväksi.
tämä hanke. Siihen liittyen niin talousjohtaja Kari Oralle suuret kiitokset. Mä tuossa iltapäivällä laitoin viestiä, kun Keski-Uusimaa oli netissä julkaissut uutisen matkailun edistämistä täällä Tuusulassa, Järvenpäässä ja laajemminkin. Ja Karita tuli heti vastaus sitten kun kysymykseen, että kuinka paljon meillä on matkailuun nyt varattu määrärahoja tänä vuonna ja ensi vuonna, niin summa on 9 500 euroa. Järvenpää mun ymmärtääkseni tai tietoinen mukaan niin on 50 tonnia panostamassa tulevana vuonna tähän matkailuun. Ja sanotaan näin, että kun me puhutaan näistä Tuusulan vetovoimasta ja sen kasvattamisesta, niin aika usein se tapahtuu tämän matkailun kautta. Niin, että tänne tulee ihmisiä sattumalta käymään täällä näin, tämän meidän ympäristön, luonnon ja museoiden ympärillä. Huomaa, että tämähän on hyvä paikka myös asua, tämä näin. Ja sitä kautta niin on himpun verran huolestunut siitä, että nämä matkailun määrärahat meillä on niin kuin tällä tasolla. Nyt matkailu on tämän uuden elinvoimajaoston alla ja mä toivonkin, että pormestari tässä sitten aika sanotaan näin, että mielellään jo alkuvuonna niin voisi tuoda teeman sinne meidän kokoukseen, jossa voitaisiin tätä aihetta käsitellä, koska kesä tulee, sehän on sitä matkailusesonkia, kun nyt ei noita jäätä Tuusulajärvellä näytä ihan heti vielä tulevan tämän osalta. Mutta tosiaan niin vastaus tähän aloitteeseen oli oikein hyvä, että kiitos siitä. Kiitoksia. Siltä osinhan täytyy tarkentaa, että Tuusulajärven kunnostus etenee Keski-Uudenmaan ympäristökeskuksen kautta, jota me Tuusula ja Järvenpää rahoitamme. Ja se on siis eri hanke kuin tämä Tuusulajärven ja joen visiohanke, joka nyt tosiaan on ensi vuoden puolella sitten alkuvuodesta päättymässä. En näe muita puheenvuoropyyntöjä, joten päätetään esityksen mukaan. Sitten siellä on pykälä 216 seuraavana vastauksen antaminen valtuustokysymyksiä ja tietopyyntöjä koskevaan valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelun. Jussi Salonen, ole hyvä. Joo, mä typistän vähän tätä mun puheenvuoroa. Mä sain Anna-Liisa Oksaselta oikein hyvän viestin aiheesta ylipäänsä ja siinä oli hyvin perusteltu sitä, että on järkevää tällä tavalla käsitellä nämä asiat tässä näin. Mutta sen tietopyyntöjen osalta niin mä sitä mietin, että siinä on jonkun verran vähän nyt semmoista eroavaisuutta, että miten nyt näitä viranhaltijoilta sitten kysytään tietoja. Mä muistelen, että meidän arviointikertomuksessa niin oli tähän liittyen ehdotus myöskin, niin mä ajattelin sen, koska meillä on nyt niin kun tullut viestiä siitä, että tämmöinen suora niin kun kysymys viranhaltija olisi hyvä tapa toimia. Mä tein sellaisen tuossa pari viikkoa sitten ja siinä tuli vastaus, että tulkittiin jotain tietopyyntöä. Ja tämä niin tämä väli, että mennäänkö tietopyyntöjä kautta, joka edellinen kansliapäällikkö taisi preferoida ja tämä näin, niin tämä on ehkä vähän sekavaa. Ja ylipäänsäkin niin siinä arviointikertomuksessa taidettiin tuoda esille se, että kun näitä kysymyksiä tulee, niin olisi hyvä, että olisi olemassa sellainen yhteinen alusta sille, että kun nämä kysymykset tulee, ne aika usein koskettaa niin kuin sellaisia asioita, joista muidenkin olisi hyvä tietää ja vastaukset. Voitaisiin kehittää sellainen alusta tähän käyttöön, mutta vastaus noin muuten ihan ok. Kiitoksia. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Ole hyvä, kansliapäällikkö. Nyt se on päällä, jo. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos valtuutettu Salonen. Mä olen yrittänyt kirkastaa tuossa kuluvien viikkojen aikana tätä tietopyyntökäytäntöä ja mun henkilökohtainen mielipide on, mihin yritän ohjata toimintaa, on se, että asioikaa meidän kanssa ihan sähköpostilla ja puhelimella. Tietopyyntö työllistää valtavasti enemmän viranhaltijoita ja useaa viranhaltijaa, ei pelkästään yhtä. Kaikki nämä kirjaukset ja viemiset järjestelmään. Jos nyt joku asia ei liikahda, niin sitten voidaan ottaa uudestaan yhteyttä, että pitääkö tehdä tietopyyntö. Mutta mun mielestä se on todella poikkeuksellinen tapa hoitaa luottamustehtävää. Meidän pitää toimia paremmin ja vähemmän byrokraattisemmin. Että kyllä me palvellaan teitä ja vastaan teidän kysymyksiin ihan varmasti. Ja sanoisin, että tänä päivänä aika pikaisestikin, että mä kannustan olemaan yhteydessä ja puhelimella nopeiten saa kiinni.
ja vastauksia saa nopeiten. Ja jos on tarvetta dokumentoida, ainakin viimeksi itse vastasin valtuutetulle, joka oli tehnyt tietopyynnön, niin puhuimme puhelimessa ja laitoin sitten vielä kirjallisesti sähköpostilla liittyen koulutuskustannuksiin ja viranhaltijoiden kouluttamiseen. Ja en jaksa uskoa, että täytyisi tietopyyntöjen kautta asioida meidän kanssa, mutta mä toivon, tietysti viranhaltijoilta edellytetään sitä, että niihin vastataan niihin sähköposteihin ja kysymyksiin, mutta näin. Voitaisiko sopia, että asioidaan ensisijaisesti näin ja sitten vasta tietopyynnön kautta, jos ei niin kuin hommat etene. Ja kannatan sitä, että ne vastaukset jollakin tavalla koordinoidaan, että ne on muidenkin nähtävillä. En ole vielä keksinyt siihen viisasten kivää, mutta AP:n kanssa varmasti sitä pohditaan. Kiitoksia. Vieläkö Jussilla oli jotain sanottavaa? No niin, ajattelinkin, että jotain saatoin kuulla. Kiitoksia. Ja tehdään esityksen mukainen päätös. Ja erinomaisen hyvä asia. Tehdään hyvää yhteistyötä siinä, että todellakin kun on mielessä joku asia kysyä sitä, niin aina voi laittaa sähköpostia tai todellakin soittaa, niin asiat hoituu sitten. Ja sitten me mennään eteenpäin ilmoitusasioihin. Ja tässä kohdin annan nyt sitten meidän hallintojohtajalle puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli sinne on valtuutetulle lisätty tiedoksi tämä korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisu yleiskaavaa koskevien valitusten hylkäämisestä. Eli tulee nyt sitten kuulutuksella voimaan sitten meidän yleiskaava. 22 marraskuussa hyväksytty yleiskaava valtuustossa. Kiitoksia. Onko muita asioita? Nyt näyttää, että eipäs ole, ja tämähän on tämän vuoden viimeinen kokous. Seuraavan kerran me tapaamme sitten helmikuun alussa, ja tässä kohdin saa vielä puheenvuoron. Myöhäisherännäinen, anteeksi, en huomannut äsken olla hereillä, mutta semmoinen tieto valtuutetuille, että olen nimittänyt Aada Pentin Mikon VT-hyvinvointijohtajaksi siihen saakka, kunnes virka vakituisesti täytetään. Aada aloittaa ensin. Hyvä, kiitoksia. Ja tässä kohdin olemme sopineet Mila Lehtosen kanssa, että perinteisesti kokous päätetään joululauluun. Lähdetään kaikki hyvillä mielin sitten joulun viettoon ja vuodenvaihteeseen. Kiitoksia tästä kokouksesta. Ja Mila, ole hyvä.